Kolmekymmentä. Kolmekymmentä. Ravintolassa kaksi. Ravintolassa kaksi. Appelsiinimehu, kiitos. Appelsiinimehu, kiitos. Limsa, kiitos. Limsa, kiitos. Tomaattimehu, kiitos. Tomaattimehu, kiitos. Haluaisin lasin punaviiniä. Haluaisin lasin punaviiniä. Haluaisin lasin valkoviiniä. Haluaisin lasin valkoviiniä. Haluaisin pullon kuohuviiniä. Haluaisin pullon kuohuviiniä. Pidätkö kalasta? Pidätkö kalasta? Pidätkö naudanlihasta? Pidätkö naudanlihasta? Pidätkö sianlihasta? Pidätkö sianlihasta? Haluaisin jotain ilman lihaa. Haluaisin jotain ilman lihaa. Haluaisin kasvisvaihtoehdon. Haluaisin kasvisvaihtoehdon. Haluaisin jotain, mikä ei kestä kauan. Haluaisin jotain, mikä ei kestä kauan. Haluaisitteko sen riisin kanssa? Haluaisitteko sen riisin kanssa? Haluaisitteko sen pastan kanssa? Haluaisitteko sen pastan kanssa? Haluaisitteko sen perunoiden kanssa? Haluaisitteko sen perunoiden kanssa? Tämä ei maistu minulle. Tämä ei maistu minulle. Ruoka on kylmää. Ruoka on kylmää. En tilannut tätä. En tilannut tätä. Web-sivuiltamme www.book2.de löydätte uusimman versiomme sekä voitte tutustua kirjoihimme.